satana kun säilyy. Vittu sinä haluat, että mä kuolen. Sen jälkeen on alkanut tekee siskomakkaran keittoa, kun mä ymmärsin, että siskomakkaran keitto on aina ollut kaupuskenaalia tyhjentämässä. Mut tossa tulee just se, että arvostan puhelua, mutta jätä Tuo tuli vähän lujaa tuo satanan meidässä. Ei ihan 60 ajanut. Tuossa tosi televisiota. Vittu mä ajan pussikaista. Oi helvetti. Ole nyt sinäkin satana käännypää helvettiin sen. Minä vuonna tää biisi on julkaistu? 98. Oon minä ollut jo aika vanha. Vittu mä oon täyttänyt jo 40. Pitääkö mun kääntyä tästä? Ei, suoraan. Joo, aina vähän tästä. Joo, ei tämä Helsinki. Vittu tämä on. Siinä jonain päivänä minä siitä palaa ja korjaa väärin. Still style, stilo, bring many kilos. Mulla on jotenkin paha, että me ei selvitä hengissä tänne satanaan. Ees koko laivalle? No ei vittu, paan nyt tämmönen saatana maalaisjuntti ajamaan tänne Helsinkiin. Yksi reppää teki vitu ATK-laite. En saanut eilen näin. Kahallasta. Sen ei. Miksi teit sen? Hyvää päivää. Mä en kato vittu painaa hissin. Niin, mä oon palkannut henkilökunnan painamaan hissin. Siis 7. 7 on meidän, siis mihin me viedään siis Niin. soundcheckiin. Painoitteko tää sen? Nähdään, joo, anna mennä vaan. Niin älä paina vielä. Niin. Se on liipasemmin, kato No heti vittu kun suoraan. jätkä Täällä on suoraan, kato. jätkä ei osaa. Se nyt lähtee. No niin. Niin. Lammatti kuule ihan oikeassa kerroksessa, säkin pääst pelaamaan satana Nintendo. Siis sä sanot 7. Info ja shopping, niinkö? No kun siellä on se pupi. Meidän pitäis mennä varmaan sinne. Ja se pupi on 7. Eikö Se on tuo. Niin. Hei, meille tuli hissi. Mä mennään. No. Ei keritty. Hyvä Matti. Ei tästä nyt tuu mitään. Vittu! Ei, no niin, nyt se levis koko. Tällainen roudaus suhteessa. Tää tulee nauholla. Ei. Ei. No niin, nyt on jonkun ison nimekkään artistin perse eessä. Ei jätetty. Tai jonkun artisti iso perse. On mulla uudet ruudarihanskat. Ei vittu jätkät. On mun pakko. On. Tämmöisellä ryhmällä. Tällä me mennään. Tää on parasta just nyt, tää on parasta just nyt. Meillä on hyvä Nikossa. Ei tuu. Hyvää päivää. Mistäs me löydetään se pupi? Hornblowers Book. Ei tiedä. Hei hei.
Hei. Tervetuloa. Kiitos. Ei tuu mitään. Tulee hyvä. Se on vaan tuota katastrofiajattelijaa No minä olen. toimitusta. Joo. Ei tummi. Ei. Molemmat on hyvin. Tähän. Mun eko ei sovi. No se on kyllä. Että Mitäs tehdään? sun ego voi levittäytyä noilla loosseilla tuossa. Juoksenko mä tuolla edestä taas? Varo, että kyllä päätäs tuohon kajariin. Ei kun niin, no, et sä nyt niin lyhyt oo, hei. Kyllä se saattaa osua. Ei se saata osuus. Sä oot tässä ja Hyvää päivää. terve. One eternity later. Nyt etutukka! Jägermeister Baris kanava 8, missä meillä on itsepalvelu karaoke läpi yön. Ja nyt täällä on vasta afterski, eiks niin pojat? Me aloitellaan. Täällä on hyvä meininki valmiina. Mr. Etutukka, DJ Etutukka anteeksi, ja Matti Mainio, afterski alkakoon. Take it away. Missä meidän mikit on? Joo, mä vetän. Kaiut pois. Joo, mä vedän reverbin pois. Ihan nyt Joo. Tässä on mennyt meidän B. Mulla oli se varaa kesken äsken. Minä vaihtaa sen. Joo, okei, joo. Jos sä sanovat, että B-ssä on B. Joo. Retro 2. Bam, bam, bam.